No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen video pari. Ja joo, tää on sitten viimeinen jakso, eli YouTube-vlog päivä 90. Joo, me taidetta päästä jo 100 elävuotaina. Kyllä. Nää YouTube-vlogit oli pikku tavolla. Pikku tavolla. Joo. Kyllä. Kyllä, ajatellaan, ei se mene kauan, kun on 29 päivä kuluttu, eli se on elokuun viimeinen päivä saakka, se 29. Kohta ollaan elokuun viimeisessä päivässäkin, ei mene kauan, ei mene kauan, ei mene kauan. Joo. Kyllä. Mä en taju, että miksi nämä päivät menee näin nopeasti. En vaan taju. No, ei voi mitään. Joo. Ei voi mitään sitten, jos menee. Kyllä. Joo. Se on moro.